No niin, täällä me ollaan Vantaan koskella. Ajateltiin, että olisi kiva saada joskus jotain muutakin kalaa kuin pelkkää perus mutahaukea tai rantaruikkuahventa, niin tullaan sitten kattoo, näyttää tänne pääkaupunkiseudulle, että miten tätä kalastusta tehdään. Niin kuin näette, niin ammattilainen on pakannut nämä vehkeensä ammattimaisesti. Ja tonnekin, katot niin kuin näette, niin hyvinkin jalostetusti laitamme tonne. Lähden näillä kokeilemaan ja kyllä mä oon jotka sitä mieltä, että pitäis pää ylhäällä, että koko ilta tulee tyyppinen. En mä tiedä mitä se tarkoittaa kalastuksen yhteydessä, mutta tällä mennään. Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Kuten Markus tuossa äsken jo briefaskin, tänään ollaan menossa Vantaankoskelle kalastamaan. Mä teen tähän nyt vähän tämmöstä voiceoveria ihan siitä syystä osittain, että toi kosken pauhu on niin kova, että osa meidän klipeistä, niin meidän puhe ei kuulu sieltä ollenkaan läpi, niin käydään vähän läpi tässä osittain nyt jälkikäteen selostamalla meidän tapahtumia tuolta päivältä. Kerrotaan tähän alkuun itse asiassa ensin vähän lyhyesti Vantaankoskesta. Aika moni varmasti sen tietää, varsinkin kalamies tietää paikan. Yksi Etelä-Suomen suosituimpia kalastuspaikkoja. Ihan selkeästi tämmönen oikein, jos voidaan puhua urbaanista kalastuspaikasta, niin tää on kyllä urbaani kalastuspaikka. Vantaankoski on osa Vantaanjokea ja se sijaitsee tietenkin tuolla Vantaalla nimensä mukaisesti noin 400 metriä pitkä alue, siinä on noin 5 metriä pudotusta. Kalakanta, siellä löytyy pääasiassa mitä kalastetaan, niin on tuo kirjolohi ja se on semmonen mitä sinne koskeen aika paljon istutetaan myös niin kuin kalastajien iloksi. Ja sitten toki sieltä löytyy luontaisena ihan taimenia ja sitten myös istutettuja taimenia, mitä sieltä saa kalastaa. Tää on erilliskalastusaluetta ja tänne joutuu maksamaan erillisen kalastusluvan. Ja erillinen kalastuslupa tänne maksaa 10 € päivä. Ja sillä luvalla sä saat ottaa 2 kalaa mukaan tuolta päivän aikana tai vuorokauden aikana. Toki niiden kalojen pitää täyttää sitten muut kriteerit. Kirjolohella tuolla ei ole alamittaa, koska ne istutetaan sinne, ne on aina sen kokoisia, että ne saa sieltä mukaan ottaa. Ja taimenella on sitten omat säännöt, tarkemmat säännöt. Eli rasvajen välisiä taimenia ei saa ottaa mukaan lainkaan. Ja sitten rasvaevättömiä, jotka on istutettu, niin niitä sitten saa ottaa mukaan. Mä en nyt rupea tässä enempää briefaamaan Vantaanjoesta ja sen Vantaankoskesta tai Vantaanjoesta tässä lyhykäisyydessä kaikki. Mä laitan tähän teille vielä paikan. Tuossa näkyy alue, missä me oltiin tänään kalassa. Eli kuten huomaatte ja kuten aikaisemmin mainitsin, hyvin urbaani paikka kalastaa. Eli tuossa ihan Kehä kolmosen alapuolella käytännössä ollaan kalassa. Mut joo, tästä pidemmittä puheitta, niin otetaan vähän tuolta joelta tunnelmia, mitä siellä tapahtuu. Ja tosiaan pahoittelen vielä kerran, tuo kosken pauhu on niin kova, että se vähän niin saattaa noita ääniä sieltä hävittää, puheääniä, että miten ne sieltä kuuluu ja miten ei. Mutta lähdetään katsomaan, mitä me saatiin tuossa alkuun aikaiseksi ja millainen paikka toi Vantaankoski on. Miehet on väärät ja välineet on oikeat. Kyllä. Siellä ne hyppii, tossakin näkyy taas. Tuli pintaa yksi. Mä ite laitan kohta punaisen lipan kiinni ja... Eikä tähän kohta joku tuu Mauksen tungi vetää Simonen kalaa tyyppinen. Joka heitolla. Ei nous! Jaha, Markuksella on ensimmäinen Fisken onnen. Onko iso? Mun mittapuulla hyvin iso, en ikinä sano näin iso. Joi, sieltä se tulee. Come on! Wow! Ei tommoista torhaa. On se
Se on kaunis kuha. Oh. No niin. Semmonen. Kilo 300. Ei ollut hukkareissu. Ei, hieno kirre tuli sieltä. Kyllä vähän erhakkaampia kuin perushauet. Isompi kuin mitä mä sain. Paljon isompi. Puolitoista kiloa. Kova. No niin, ei me olla ehditty tässä olla varmaan, ollaanko me olla tunnin verran ehkä oltu. Ei maksimissaan. Niin, maksimissaan. Niin. Meillä on nyt 2 kirjolohta. Markuksella oli semmonen 1,3 ja mulla on 1,5. Mut joo, mä en tiedä, tosiaan tää sääntöhän menee niin, että täältä ei saa ottaa kuin pari kalaa. Niin. Mut joo, pistetään taas viehet kiinni ja meillä on nyt kalat tuolla verestymässä ja kohta me viedään ne kylmään ja heitellään vielä hetken aikaa tässä ja silleen. Kuten huomaatte, niin kuin aikaisemmin mainitsin, hyvinkin urbaani kalastuskohde. Tässä ihan suoraan Kehä kolmosen alapuolella tällä hetkellä kalastelemaan menossa. Ja aika nopealla aikataululla saatiin tosiaan 2 kirjolohta tuosta ylös. Ja nyt tässä kuten näkyy jo, Markuksella oli tässä kohtaa jo toinen kirjolohi Markukselle kiinni. Ja toi paikka, mistä noi kaikki kalat tuli, oli tommonen suvanto, kutsutaan vissiin akavirraksi. Ja siitä oikeastaan me kaikki noi kalat saatiin, mitä meille tuli. Ja sitten tässä kohtaa mulla löi jo kiinni kanssa toisen kalan, joka pääsi sitten kuitenkin karkuun vielä, mutta ei aikaakaan sitten tästä. Ja mullakin sitten kävi uudestaan kirjolohi taas kiinni ja tätä myötenhän homma meni niin, että kiintiö tuli meillä täyteen hyvinkin nopealla aikataululla. Me ehdittiin olla siinä ehkä noin pari tuntia. Ja tosiaan tuosta samasta paikasta kaikki 4 kalaa tuli loppujen lopuksi ylös. Noniin, se oli minun ensimmäinen kerta Vantaankoskella, Markuksen ensimmäinen kerta Vantaankoskella ja se oli aika lyhyt reissu. Oli aika uskomatonta, että havaittiin jälleen kerran, että ollaan pitkään sitä arvottu, että onko vieheen värillä mitään väliä, mutta tänään kyllä näytti siltä, että oli väliä, mutta harkitaan vielä, että paljastetaanko me tällä videolla. Tosin se varmaan kyllä näkyy siinä, että minkä värinen se on, mutta tosiaan joo, kummallakin ensimmäinen kerta ja meillä oli semmonen varmaan 1,5 tunnin reissu ja joo. Kalakiintiö täyteen ja kirjolohta tuli niin paljon, että mä en ole elässäni saanut kirjolohta vapaana villinä. Onko Markus saanut aikaisemmin ikinä? En ole ikinä. Kyllä, eli uniikki reissu ja nyt sanotaan, että onnistuminen oli kuinka täydellinen. En mä tiedä, pystyykö tätä hirveästi parantaa. Ei ainakaan lähdetä yhtään haaveilemaan enempää. Tämä oli mahtava homma. Jaha, no niin. Tänään oli vähän erilainen reissu ja aika pistää homma pakettiin tästä nyt lopullisesti tämän päivän osalta. Lopullisen paketoinnin hoitaa tietenkin perinteisesti taas Markus meille. Ole hyvä Markus, tiivistä meidän päiväpakettiin taas kerran. Joo, pistetään sitä homma pakettiin. Eli tänään voisi sanoa, että onni suosii kun yrittää 25 vuotta. Eli suunnilleen niin kauan varmaan itse on haaveillut, että jalokalaa voisi saada. Ja tää oli eka kerta, kun sai niinku villistä virrasta, eikä mistään lohilammelta, niin sai jalokalaa, eli tässä tapauksessa kirjolohta. Niin istutettuhan se on sinne, mutta ei se ole merkitystä. Että tää oli todella upea reissu ja musta tuntuu, että mä ansaitsin siitä ja eikä tää nyt ihan täysin tuurilla ollut, että kyllä tässä oli taitoakin mukana. Se mikä se osa oli taitoa, niin jokainen voi miettiä sitä kotona keskenään. Et ei mulla muuta. Hyvä. Palataan taas ensi kerralla ja katsotaan mitä silloin tehdään. Vai tehdäänkö mitään vai ollaanko vaan. No niin, joo, kiitos. Hei.